Suomen taloudessa menee tällä hetkellä surkeasti. Korkeat korot on tehneet tehtävänsä ja viilentäneet tätä taloudellista aktiviteettia. Tilastokeskuksen mukaan syyskuussa pantiin vireille reilu 300 konkurssia, mikä on 26 konkurssia enemmän kuin vuotta aiemmin. Eniten konkurssia laitettiin vireille yllätys, -yllätys mutta myös sitten näiden muiden palvelujen toimialoilla. Muissa palveluissa konkursseja pantiin vireille reilu 100 kappaletta ja rakentamisessa se 60. Vireille pantujen konkurssien määrä on kasvanut vuoden aikana 19 prosenttia edellisvuotiaan verrattuna. Tämä luottovakuuttaja Allianz Tradin tuoreessa tutkimuskatsauksessa arvioidaan, että Suomessa maksukyvyttömyystapahtumien määrä nousee tänä vuonna noin 3700 kappaleeseen ja kasvua olisi se viime vuoden sitä noin 3000, se 25 prosenttia. Muualla maailmassa tämä konkurssien kasvu ja ennusteen mukaan 6 prosenttiin ja Euroopan unionin alueen maissa 8 prosenttiin. Eli Suomessa olisi konkurssien määrässä kasvua kolme kertaa enemmän kuin muualla Euroopan unionissa. Lomautettujen määräkin on kasvanut syyskuussa lähes kaksinkertaiseksi vuoden takaisin verrattuna. Kaikkiaan kulut kasvoi 11 prosenttia. Suomessa nämä työttömyyskassat maksoi syyskuussa ansiopäivärahaa kaikkiaan 104 000 hengelle 148 miljoonaa euroa. Nämä työttömyyskassojen yhteisjärjestöjen toiminnanjohtaja Aki Vilman sanoo järjestön tiedotteessa, että ansiopäivärahojen saajien määrä on laskenut yli kahden vuoden ajan ja suunta kääntyi sitten elokuussa ja syyskuussa työttömyys näyttää selkeästi lisääntyneen. Selvästi kasvussa on lomautukset. Lomautuksen ajalta ansiopäivärahaa maksettiin syyskuussa 16 000 hengelle ja lomautettujen määrä kasvoi 90 prosenttia viime syyskuusta. Suomen taloudessa on siis haasteita ja paljon. Nythän myös Nokia raportoi tämän liikevaihdon laskeneen vuoden kolmannella neljänneksellä 20 ja yhtiön kannattavuuskin on alkanut heikentyä. Tämä vertailukelpoinen liikevoitto laski 424 miljoonaan euroon 658 miljoonasta eurosta. Odotuksissa oli se noin 543 miljoonan euron liikevoitto. Liiketulos putosi siis 36 prosenttia ja liikevoittomarginaali oli 8,5 prosenttia ja vapaa kassavirta painui sitten 400 miljoonaa euroa negatiiviseksi. Nokiahan ilmoitti sitten aloittavansa isot nämä kululeikkaukset ja väenvähennykset, jotka osuu myös Suomeen, mikä kertoo osaltaan myös sitä, että talouden isossa kuvassa on aika heikko tilanne. Moi, mä oon Jussi Almen, mahtavaa, että tullut katsomaan tätä videoa, jos saa pyytää, laita kanava tilaukseen, se ei saisi tosi paljon, kiitos. Samaan aikaan tosin Nordea raportoi tämän kolmannelta vuosineljänneksestä vahvasta tuloksesta. Koska Nordean korkokate nousi korkeiden korkojen takia vertailukaudesta analyytikkojen odotuksia enemmän. Korkokate nousi tämän heinä-syyskuussa viime vuoden 1,4 miljardista eurosta nyt yhteen 1,9 miljardin euroa. Kun analyysipalvelu FactSetin keräämän analyytikkoennuste odotti Nordea raportoivan noin yhden 1,8 miljardin euron korkokattesta. Tällä hetkellä odotukset on, että ollaan korkohuipussa, mutta samalla myös se, että korot tulee pysymään korkealla vielä pitkään. Tähän tekee tosi hyvää juuri esimerkiksi Nordealle, joka tekee rahaa tällä korkokattella. Tosin talouden viilentyminen näkyy asiakkaiden varovaisuutena, eli yksityiset teisten nostaa esimerkiksi asuntolainoja tai yritykset teisten investoi lainarahalla. Mutta ehkäpä Nordea voisi pitää tällä hetkellä edelleen voittajana tämmöisessä tilanteessa, jos korot

pysyy korkealla pitkä, varsinkin nyt kun Nordea saa edelleen Sinapaut 10 per osake, eli Nordea on ehkä ihan hyvä osake edelleen. Muutenkin Helsingin pörssin karhumarkkina on jatkunut jo yli kaksi vuotta. Yleisindeksi on laskenut noin kahden vuoden takaisesta huipustaan jo kolmanneksen, eli sen noin 33 prosenttia. Tähän tarkoittaa, että päästäkseen takaisin tähän kahden vuoden takaisin lukemiin, niin kasvua pitäisi tulla melkein se 50 prosenttia. Helsingin pörssin kehitys on tänä vuonna ollut kyllä siis tosi Surkeata. verrattuna lähes tulkoon kaikkiin muihin pörsseihin. Helsingin pörssin tätä volatiliteettia aina selitetään tosin tällä toimialarakenteella, koska Helsingissä iso roolia näyttelee sitten nämä esimerkiksi metsäyhtiöt ja konepajat, jotka elää tosi vahvasti näiden suhdanteiden mukaan. Markkinoiden periaatteen eli keskiarvoon palautumisen mukaan osakkeiden arvostuksen tulisi palautua vähitellen kohti keskimääräistä tasoa. Helsingin pörssi on tällä hetkellä todella edullinen historiansa suhteutettu. Faktsetin mukaan Helsingin pörssin PE-luku on tällä hetkellä 10,2 ja historiallisen PE-luvun keskiarvo on 14,9. Nousuvaraa olisi siis PE-luvulla mitattuna melkein 45 prosenttia, eli lähes sama kasvu, mikä vaadittaisi, että tämä yleis indeksi palaista siihen kahden vuoden takaiselle tasollensa. Helsingin pörssin kehityksen ollessa viime vuodet niin surkee, moni on ehkä saattanut nyt lopettaa tämän suoran osakesijoittamisen ainakin toistaiseksi. Mutta tällä hetkellä ehkä paras pitkän aikavälin sijoitus voi olla edelleen näissä suomalaisissa osakkeissa. Mutta kannattaa aina muistaa, että lyhyellä aikavälillä markkinat on todella epävakaat ja vuoden päästä voidaan hyvinkin olla vaikkapa 8500 pisteessä Helsingissä. Mutta pitkässä juoksussa todennäköisesti ollaan korkeammalla. Jos sijoittaa lyhyellä aikavälillä, kannattaa sijoittaa korkoihin. Se kannattaa muistaa. Warren Buffett totesi vuonna 1987, että lyhyellä aikavälillä markkinat ovat äänestyskone mutta pitkällä aikavälillä se on punnituskon. Mutta mitä tämä sitten oikeasti käytännössä tarkoittaa? Lyhyellä aikavälillä yleiset mielipiteet, spekulaatiot ja tunteet voi vaikuttaa osakekursseihin tosi voimakkaasti. Markkinatoimijat mukaan lukien siis isot sijoitusyhtiöt ja ihan normaalit sijoittajat voi toimia näiden osto- tai myyntipäätöksissään lyhyen aikavälin uutisten, huhujen tai ihan vain tunteiden perusteella. Osakkeiden hinnat voi lyhyellä aikavälillä siis vaihdella tosi suuresti, eikä ne välttämättä ole oikeasti heijasta sitä yrityksen sisäistä tai sitä perusarvoa. Pitkällä aikavälillä taas osakemarkkinoilla on taipumus heijastaa sitä kaupankäynnin kohteena olevien yritysten näitä perus- tai todellista arvoa. Pitkällä aikavälillä yrityksen suoriutuminen, sen tulos, osingot ja ihan yleinen taloudellinen tilanne määrää todennäköisemmin sen osakekurssin. Toisin sanoen markkinoilla on taipumus punnita yrityksen todellista arvoa ja sen osakekurssilla on taipumus olla linjassa sitten sen taustalla olevien näiden ihan perustekijöiden kanssa pitkässä juoksussa. Pitää aina muistaa, että markkinoiden ajoittaminen on erittäin vaikeaa, ellei siis jopa ihan mahdotonta. Markkinoiden faktat ehkä nyt tukee sitä, että pohja ei ehkä Helsingissä ole ainakaan kovin kaukana. Tavoitteenahan on osata hypätä kyytiin ennen kuin markkinat on jo hinnoitelleet positiiviset asiat kursseihin, ja se on tosi vaikeaa. Siksi ei kannata jättää sijoittamatta ja yrittää osua siihen täydelliseen pohjakosketukseen, sillä pitkässä juoksussa ei ole niin väliä, että ostitko sä esimerkiksi yleisindeksiä sen ollessa 9 9000, 9200, vaikka 9500 pisteessä, jos muutaman vuoden päästä ehkä ollaanpa vaikka 12000 pisteessä taas. Tällä hetkellä mä sijoitan itse voimakkaasti juuri Helsingin pörssiin ja sen yhtiöihin. Mutta tämä on mun strategia ja mun riski, mitä mä kannan. Mun syntini on sijoittaa vahvasti Helsingin pörssiin jatkuvasti. Eli mä oon tosi keskittynyt, mun kaikki osakesijoitukset on tosi vahvasti juuri Helsingissä. Ja mä oon kumminkin siis kaveri, joka on uskonut yrityksiin kuten Lehto ja Nokia. Ja siksi mä en kyllä kuuntelisi mua minkäänlaisissa sijoitusasioista. Hei kaveri, joka on ostanut Nokia viimeisen 20 vuoden aikana useamman kerran. Tosin mun puolustuksekseni mä en ostanut kumminkaan lehtogruppia kuin vain sen yhden kerran. Nokiaa tosin sitten ihan liian monta kertaa. Itse asiassa ostin sitä hetki sitten lisää. Tässä Nokian tapauksessa varmaan päästään tähän Einsteinin toteamukseen, että hulluus on tehdä sama asia uudelleen ja uudelleen, mutta odottaa erilaista tulosta. Ja Nokia sijoittaa, että me ehkä ymmärretään tämä hyvin, tämä sanonta. Muistaen kumminkin aina, että esimerkiksi Japanin Nikkei 225 indeksillä meni 30 vuotta päästä takaisin samoihin pistelukemiin, missä se oli vuonna 1991. Eli ei ole olemassa mitään luonnonvoimaa, mikä sanoo, että pörssi palaa aina korkeammalle tasolle muutamassa vuodessa tai edes ikinä. Ja siksi se hajauttaminen on aina tosi tärkeää myös maantieteellisesti ajallisesti, mutta myös maantieteellisesti. Ja tämä on asia, missä mä olen itse tosi huono. Mä suosisin itse tällä hetkellä edelleen kumminkin Helsingin pörssin indeksiä seuraavia etf tai indeksirahastoja. Ja mä laitan vaikka tuonne sortsien puolelle taas jossain kohtaa, että mitä mä oon nyt ostanut tai myynyt tässä viime aikoina, niin muistakaa tsekata ne, jos asia kiinnostaa. Mahtavaa, jos katsoa videon loppuun asti. Mä oon Jussi Halme, me seuraavassa, moi! 424 miljoonaan euroon 658 miljoonasta eurosta, kun odotuksissa oli 543 miljoonan euron liikevoitto.